keväällä vähän kannattaa hiuksia vähän. Leikata. Harmaa talvihiukset pois. Voi, kun tulisi jäävä. Tuosta vähän pois. No niin, päältä ei oteta yhtään tänään. Ei, vähän sivusta vie. Toiselta. No, hyvä. Nyt on hieno. Oho, tulipahan parturihommat tehtyä. Oh. No, kyllä kai parturi homman jälkeen voi ottaa pienet paukut. Kampaajakin voi ottaa kuohuvaa. Täältä tasku lämmintä kosanneria. Se on. On parturille oo. Kool. Terveydeksi kaikille partureille. Tää on hyvä laki tää, että saa parturikin ryypätä. Joo. Kippis. Ei mulla mitään lupia, mulla on vaan oma lupa. Kosanneri. Noin, ette jatkamaan. Lisää parturihommia. Siitä mä tykkään. Hop, hop, hop.